Mutta mamma, lähden papin luokse. Päivää, Mikael. Päivää, päivää. Onneksi olkoon, et saanut opiskelupaikan Viipuriin. Oikeestikko? Joo. Jee! Mikael, miksi olet myöhässä? En tiedä. Nyt saat rangaistuksesi. Ai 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 ai. Mikael, meille tulee tänään vieras. Selvä. Minä olen Martti Luther ja otan yhden teistä kotiini. Olet hyvin oppinut poika ikäsi katsoen. Kyllä.